tulet tuntemaan totuuden, kun sä käännyt pois synnistä. Ja tulet tuntemaan, että Jeesus, siinä on totta. Kun sä teet parannuksia. Komeen vaatteet. Mutta Jumala voi pestä sun sydämesi puhtaisi kaikesta synnistä, saastosta ja vääryydestä, jos annat hänelle siihen luvan. Lohkasivun lähti pois. Kun Jumalan armo tuli, mä käännyin pois vääryydestä. Niin silloin saa terveyttä, koska Jumalan viha tulee jalkoihin, jotka kiiruusti juoksevat pahaan. Hän on elävä Jumala ja hän nuhtelee ihmisiä kaikesta vääryydestä. Tää on ihan hassu, kuule. Tää menee